Miten se voi? Vai Tommi? Tähän voi vähän kommentoida sitten myös tähän selostetaan tätä peliä. Tommi... Syrjeen selostaa aika hyvä olisi varmaan. Kauheeta kun niin. Sinä ääni pilaa sen tuon video. Tommi näyttää aika itsevarmalta siellä. Tilanne on taloustilanne. Linjatuomari hyväksyy pallon. 30-15. Come on Jussi, hei. Neljä nyt. Ei muista tullut kyllä näköjään TV-selosta, kun me ihan kikassa. Ei, tuostahan voi ottaa sen videotarkistuksen. Tiukkaa tilanteesta. Niin, täällä voi huutaa. Täällä voi huutaa videotarkistuksen. Vähän vois pärjää tunnin pistää tätä peliä. Otetaan vielä yksi geimi tää. Palautus ja syöttö, sinne tulee molemmat sitten. Tää on aika optimaalinen paikka tässä varmaan. Tosi se on ehkä vähän... Tästä vois varmaan zoomatakin, jos osaa. Mistähän se tapahtuu? Joo. Helvetin hyvä. Pikkusen hyvä tää on tää kamera. Kohta ilmoittaa takkulo. Mitäs tää nyt loppuu tää? Zoomasinko me liikaa?